Tervetuloa uuden videon pariin ja Jonte on saapunut tänne Tukholmaan ja tultiin Fajan kanssa noita MM-kisoja katsomaan, niin tuossa olisi tuloillaan parin tunnin päästä alkaa Suomi-Latvia-peli ja sitten olisi vielä illan päälle toi Kanada-Slovakia, että pääsee ihan katsomaan miten toi Crosby, että osaako sitten oikeasti pelata. Niin. Mutta joo, katsellaanpa hallilla. And best player of Team Finland, number 74, Juuse Saros. Sitä ollaan
hotellille selvitty tässä välissä. Ja mitäpä tästä Suomen pelistä sanois, niin oli tuo vähän niinku suoraan sanottuna aika paskapeli Suomelta, että kyllä mä sanoin, että Latvia olisi ehkä tosta jopa voito saattanut ansaita, että kyllä se vähän jotain kertoo Suomen pelistä, että ekaan niinku eräs on ihan 5 laukausta kohti maalia. Että joo, kyllä tosta taitaa Kanadalta tulla kylmää kyytiä. Ja nyt tässä hetki niinku otetaan easyä hotellilla ja lähdetään sitten kattoo illalla Kanadan peliä, että miten Crosby ja McKinnon ja kumppanit sillä pelaa. Niin on kyllä isot odotukset tohon illan peliin, että ei muuta kuin tsiikataan. Elämälle klippi. Tuliko se ylitys? Joo, tässä me nähdään H2O eli vesi. Nyt ollaan saavuttu tänne MM-kisojen viralliselle fanzoneille. Täällä on jännä, että täällä on niin tarkkaa, että täällä on poliisit kattoo sun kamat läpi ja ottaa tämmöisellä tunnistelmalla, ettei mitään on tiukka. Ja nyt on käyty fanzoneilla ja jäi mukaan tämmönen joku Kusineskoda, joku tällainen käärö. Oli kyllä aika iso pettymys toi. Eipä sillä oikeastaan mitään ollut. Jees. Se on meidän lähtee parin tunnin päästä lentoon. Ollaan tässä nyt Fajan kanssa pelattu vähän pilistä ja mä oon ottanut turpaan noin 6-1 voitoilla, että ei siinä, laitetaan videopakettiin ja ei muuta kuin kiitos kun katoit ja laita peukkua ylös, jos oli hyvä video ja me nähdään seuraavassa videossa, niin jees, on moro.